No niin, ja moi tästä kaikki, ja nyt mä voisin, mä aion tehdä semmosen videon, missä mä aion taas ostaa taas jotain robuxeilla. Wow, tosi ihmeellistä, mutta no siis, nyt mä en tiedä, että haluaisinko mä ostaa tän. Vai haluaisinko mä ostaa tän. Ajattelin, että no, niin. Mä ajattelin, että mä voisin ostaa tän, mutta mä haluan myös hukepetin täällä. Mutta kun mä oon näyttänyt jo aika monta jaksoa, missä mä oon ostanut ton ihmeen exclusive petin. Voisin koittaa tän. Ja se, mä unohdin kertoa, että miksi mä sain 800 robuxia. No, nyt mä kerron. Sen takia, koska mä, hetkinen. Mä sain kaksi koetta koulusta. Siis ton ympän ja matikan kokeen. Ja sitten mä sain niistä molemmista 9, en edes tiedä miksi. Ja no, mä ansaitsin niistä, no yhdestä 9 tulee aina 400 robuxia mulle. Hehe. Ja nyt mä sain 2 koetta, niin nyt mä sain 800. Ja just tää riittää niinku tähän. Hyvä. Ja se on vähän niinku se, että jos mä ostan tän, niin 3 kertaa, niinku jos mä painan tästä, niin se menee 3-kertaisena. Hetkin, 7-kertaisena! Oh my god. Joo, kyllä, siis, joo. Ja 5 kertaa triple coins ja 5 kertaa triple damage. Selvä. No, eiköhän me voisi taas ostaa nyt se. Ja mun jää vaan 85 robuxia. Riippu mun robuxit. Jee, mä taas luhlasin heti mun robuxit tähän. Okei. Mitä mä just äsken tein. No nyt kun, jos mä voisin niinku koittaa vaikka okei. Tuo noit molempia. Siis mä sain vaan enemmän noita. Jos mä saan nyt jotain pixel demoneja, niin mä oikeesti ihmettelen. Siis avaa jo näitä. Kiitos. No. Mikä toi alku oli? Vitsi, mulla on taas näköinen kyllä. Siis, what the... Aha. Joo, joo. Kiva. No moi. Teen taas video. Okei. Okay. Jos... Smile face, okei. Okay. Oh my god, oh my god. Juuri. Oh my god. Hän on innoissa sen takia, koska hän haluaa olla videossa. Plus, oh my god. Okei. Okay. Oh my god. Sullakin. Okei. Okay. Mä annoin nää 3 pettiä sille, koska no mä vaan halusin sen takia, että no niin, koska se oli eka tyyppi, ketä kommentoi mun videolle, ja se ansaisi sen, mut nähtävästi mä saan pelkkää trash tästä tyhmästä engistä, eli se tarkoittaa nyt sitä, että mikä
mikä tää nyt sitten on? Eiku, aaaa, tää on se, että mä saan 3 kerrallaan näitä ja sitten 7 kerrallaan, okei. Okei. What's bad? Ja mulla on 7, mikä? What is this? Kohta kun mä vaan spendaan niinku 10 000 robuksia tähän, niin jos voisin saada tonne. Nyt sikästä joku ikuisuus. Mun pitää mennä moro. Moikka. Aha. IK. I know. Okay. Tota. No se mitä me nyt voitais tehdä niin olis... No mystistä, koska mä en tiedä enää mitä mä voisin tehdä. Hetkinen. No tota... Mitäs mä voisin tehdä? Eikö mä jossakin kohtaa sanonut, että viime videolla, että voisin tehdä erikseen jonkun videon, missä mä saan hukepettejä. No miten mä voisin saada? Mä voisin koittaa nyt tällä videolla saada hukepettejä jollakin tavalla, mutta no... se on niin vaikea saada niitä, koska kukaan... Aina kun mä annan jotain tämmösiä pikseldemoneja, niin kukaan ei hyväksy. Paitsi, että nämä on jotain tämän pelin parhaimpia pettejä, niin no joo. Oh my god, mä sain sitten paljon, no ei kiinnosta. Mä voisin mennä vaikka tänne alkuun. Ja seuraavaksi mä voisin jopa mennä tuonne training plazaan. Mä en tiedä, miksi mä joka Petsi Max videolla menen tänne training plazaan, mutta no why not? Ja sitten tota, okei. Okay. Big Games, mä tiedän jo. Kuinka kauan tää latautuu? Please. Mitä? 2 digitoa. Arius Sirius. Mitä? Digito. Onks toi nyt ihan... Toi näyttää oikeelta, mut se ei oo. Annette Preston. Sä et tavannut kyllä yhtään mitään. Vissi. Preston. Ei toi juu Preston kuin Digito. Digito. Juu. Real. YouTubettajat ei yleensä sano mitään, mutta no tota... Sano mitään. Okei, joo. Tota, mä voisin jossain kohtaa ensi videolla tehdä sen ihmeen uuden Try Not To Loud Challengen. Liipaskoto. Jei. Ei liivannut. Mä tiedän miten ruuppaa, että tää ei oo tota... Digito on kattoa sen YouTube-kanavalta, että onko se tekemässä tällä hetkellä videota, kun mä pussaan tätä. No okei, okay, mä menen. Mitäs mä nyt voisin tehdä? Ai niin, mun piti treidata niiden tyyppien kanssa. Hetkinen. Mikä? Aha. Mä näin okei. Okay. Nyt treidata niiden tyyppien kanssa. Mutta kun kenellä olis hukepettä hetki, täällä on jotain ihmeen hetkinen eksklusiive pettejä. No, selvä. Jos niinku... Jos joku niinku... Oikeesti niinku... Hyväksyis niinku, jos mä antaisin varsin... Meneekö tää nyt taas siihen tää video, että mä oon vaan sanottu, joo, minä tässä
puhun vaan jo. Sit mä oonkin hiljaa jonkun tunnin jo. Mä en oo kyllä vieläkään suunnitellu niinku editoimansa tähän tätä videota, mutta... Okei. Okay. Aattelin, ei ollu mitään hukemettia. No, täällä ei oo, tääl servulla ei oo ainakaan yhtäkään tyyppiä, ketä omistais yhtään hukemettiä. Ei se tarkoittais, mä menisin seuraavalle servulle. Joo, mä menen seuraavalle servulle. Ehe. Mut nyt mä oon eri servulla. Ja katsotaan, että onks täällä ketään... Oh my god! Pukevetti. Hey, you. I wanna... Opper. Puge. Oh my god. Please. Okei. Okay. Oh my god, Puge. Please, I wanna offer for Puge pet. Oh my god. Oh my god. Se menee eri servulle, mutta musta tuntuu, että tällä jaksolla me ei tulla saamaan hukevettiä. Mutta nyt kun on niin myöhäinen ilta, eli siis... No... 11:30 jostakin syystä. Niin... No, mä en tiedä. Mua silloin pitää olla tämän videon tähän. Ehkä. Ihan vaan niinku, maybe. No, ei kai siinä. Lopetellaan nyt sitten video tähän. Muistakaa, että tilata kanava ja tykätkää videosta ja... Moikka! Mää! Okei, okay, lol, bye.